vielä tässä semmonen 1 minuutti. No ei nyt 1 minuutin takia kohta. Anna heille viinaa, tupakkaa ja pelisettä koko päivä. Anna heille rahaa, ostaa. Mene helvettiin huutamassa sieltä juoppo, saatana! Juoppo vittuun sieltä! Hei äijä, tule tänne! Minäkään! Puhutaan minulle! Tule sinä perkele tänne näin! Kohta ne alasti panin, saatana. Jumalauta!